Minä luulin, että minun pitäisi löytää joku suuri ja karvainen ja turvallinen, jolla on mutkaton ajatuksenjuoksu ja lempeät silmät. Mutta löysinkin nuoren, villin, sopeutumattoman nulkin, joka on luova ja monumentaalisen narsistinen. Sinun syliisi minä painan raskaan pääni. Sinulta en salaa enää mitään pelottavaa. Sinä ymmärrät senkin, että minun oli aika päästä eroon pienestä tuhmasta tytöstä, uhmasta ja sitä aina vääjäämättä seuranneesta syyllisyyden tunteesta. Minun oli vapauduttava mutsista, pyhästä äidistä ja faijasta, rentusta isästä. Ensimmäistä kertaa minulla on tunne, etten sana sanalta kapene, vaan paisun, ja etten lause lauseelta litisty, vaan lavenen. Sinun kanssasi minä tajuan konkreettisesti sen, että minun yksinäisyyteni on poreilevaa, luovaa yksinäisyyttä, jota minun ei pidä pelätä, vaan josta minun tulee rohkeasti ammentaa.